Arvoisat valtuutetut, viranhaltijat, media ja muu yleisö, tervetuloa kunnanvaltuuston toiseen kokoukseen ja suoritetaan nimenhuuto. Hallintojohtaja, ole hyvä. Kiitos. Anttonen Juho. Paikalla. Anttonen Pekka. Härkönen Mika. Paikalla. Karhu Timo. Paikalla. Kiviaho Jouni. Paikalla. Kiviaho Venla. Paikalla. Venla poissa ja Matti Nokelainen. Kokko Annika. Paikalla. Ujan Paula. Paikalla. Laukkanen Matti. Varalla Tanskanen. Matti poissa ja Janne Tanskanen paikalla. Haakkinen Pekka. Paikalla. Haakkinen Sakari. Paikalla. Pekkala Noora. Saukkonen Sami. Paikalla. Tiitonen Heikki. Sikiö Mirja. Paikalla. Sinkkonen Sami PK. Paikalla. Sinkkonen Sami VA. Paikalla. Sutinen Eija. Paikalla. Uimonen Markku. Paikalla. Valkeapää Maija. Paikalla. Länskä Kati. Paikalla. Sitten nuorten toimikunnan edustaja Sysiö Vilma. Anttila Harri kunnanjohtaja PT. Kunne Mirja hallintojohtaja pöytäkirjanpitäjä paikalla. Yttinen Auli sivistysjohtaja Vielä vuosilomaa. poissa. Pietarinen Heikki eli Paikalla. Parkkima Pauli. Täällä etänä. Tossa. Elikkä 19 varsinaista valtuutettua ja 2 varavaltuutettua, yhteensä 21. Nuorten toimikunnan edustajia ja sitten muita johtoryhmän jäsenet 5, niin kuin 4, 1 pois. Kiitos hallintojohtaja. Laillisuuspäätösvaltaisuus, kutsu ja esityslista on lähetetty sähköisesti keskiviikkona 13.5.2026 ja ilmoitus on julkaistu kunnan verkkosivuilla sekä ilmoitustaululla 13.5.2026. Kuulutus kokouksen ajasta ja paikasta sekä pöytäkirjan nähtävillä pitämisen paikka on julkaistu Parikkalan Rautjärven Sanomissa keskiviikkona 13.5.2026. Joten todetaan kokous lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Pöytäkirjan tarkastus. Pöytäkirjan tarkastusvuorossa olisi Ulla Kujanpää ja Matti Laukkanen, mutta Matti on poissa, niin listalla olisi Juho Antto. Sopiiko samalla, että tarvittaessa Ulla Kujanpää ja Juho Anttonen toimii myös ääntenlaskijana? Sopii, joten pöytäkirjan tarkastajaksi sekä ääntenlaskijaksi on valittu Ulla Kujanpää ja Juho Anttonen. Sitten lähdetään käsiteltäviin asioihin ja asia numero 5, maakunnallinen Etelä-Karjalan kasvattaa malli. Ja tässä on kaikki varmaan perehtynyt asiaan ja asia on käsitelty hyvinvointi- ja sivistyslautakunnassa ja 2 kertaa kunnanhallituksessa ja päätösehdotus kuuluu: kunnanhallitus esittää kunnanvaltuustolle, että Parikkalan kunta liittyy Etelä-Karjalan kasvattaa toimintamallin ja hyväksyy esitetyn sopimuksen sillä muutoksella, että Parikkalan kunnalla on oikeus irtisanoa yhteistyö ja sopimus 6 kuukauden irtisanomisajalla 1.1.2028 lukien tai sen jälkeen. Avataan keskustelu. Kunnanjohtaja Harri Haltti. Vähän taustaa, kun tosiaan kaikkein listalla ihan tarkalleen ottaa on. Eli tosiaan sen iltakoulun jälkeen kunnanhallitus käsitteli tätä asiaa ja totesi, että tässä on semmoisia pieniä
mahdollisuuksia, että tämä malli ei tule palvelemaan meitä tulevaisuudessa riittävällä tavalla, ja kuitenkin maksuosuus on kohtuullisen korkea, että sitä kautta sitä tasapuolisuutta haettiin. Ja kieltämättä tässä on niin kuin se tilanne, mikä verrataan sitä, mikä aikaisemmin oli valmistelussa meillä, eli oli tämä Etelä-Karjalan malli, jonka lähtökohta oli se, että tuetaan nimenomaan sitä perheitä ja perheen kautta tapahtuvaa tavallaan sitä parantamista. Niin tämä nyt oli sitten tässä jatkovalmistelussa kääntynyt enemmänkin niin, että satsataan nimenomaan niin ongelmien ratkaisemiseen ja ongelmien hoitoon. Ja tietenkin me voidaan kuvitella, että kaupungeissa periaatteessa on selvästi enemmän niitä ongelmalähtöisiä niin kuin asioita, ja sitä kautta sitä neuvotteluita myöskin pyydettiin. No, siinä vaiheessa oikeastaan, kun me ollaan tämä neuvottelupyyntö esitetty, niin aika moni kunta oli jo tehnyt periaatepäätöksen sen mallin hyväksymisestä. Ja sitä käsiteltiin sitten valmistelutyöryhmässä. Auli oli siellä mukana, ja todellakin sieltä vastaus oli lähinnä se, että ei ole enää niin kuin halukkuutta lähteä muuttamaan niitä tehtyjä päätöksiä eteenpäin. Eli tämä päätöksentekorytmi oli tässä maakunnassa tältä osin hyvin siis sanotaan eri aikainen, että monet oli jo kerinyt käsittelemään ne asiat omissa vähintään hallituksissa ja osa jopa valtuustossakin. Ja sitten tämä asia jäi auki. Valmisteluryhmä ei pystynyt tekemään mitään yhteistä ehdotusta, vaan todettiin, että kuntajohtajan neuvottelukunnassa tämä nostetaan esille. Ja siellä käytiin lyhyt keskustelu, oikeastaan Lappeenrannan kaupunginjohtaja kävi sen keskustelun ja ilmoitti, että tässä vaiheessa, kun näin moni on tämän hyväksynyt, niin maksuosuuksiin ei tulla tekemään enää muutoksia, eli sitä ei avata. Mutta nyt hänen esityksestään todettiin, että Parikkalan kunnalle annetaan oikeus tässä sopimuksessa irtisanomislausekkeeseen, eli me voidaan 6 kuukauden irtisanomisajalla aikaisin 28 vuoden alusta jättäytyä pois, jos me katsotaan, että se ei tuota meille riittävää hyötyä tai tarvetta. Että tämän tyyppinen ratkaisu siihen sitten tuli, ja sen takia tuo esitys on tyyppinen, että se on käytännössä hyväksytty tuo malli, että me saadaan tämä irtisanomislauseke, eli me voidaan tämä vaastia. Kiitos Harri. Onko muita kommentteja? Valtuutettu Timo Karhu, ole hyvä. Joo. Etelä-Karjalassa tarvitaan kuntien välistä yhteistyötä ja koko ajan enempi ja enempi. Se on tulevaisuutta ja lähtökohtaisesti tosiaan hyvä. Aivan niin kuin kunnanjohtaja sanoi, niin me täällä pohjoispäässä, niin se on hyvin tärkeää, että mitä me todella niin saa. Ja aluksi oli tuohon aika lailla niin kuin negatiivinen tuohon paperiin tai tähän esitykseen, sitä parikin kertaa sivistysvaltuutossa käytiin läpi, mutta tämä 6 kuukauden irtisanomisaika niin muutti sen minun käsitykseni. Kyllä olen samaa mieltä, niin kuin tässä hallituskin on, että se on se tärkeää, että silloin pitää katsoa, että mitä me todella niin ollaan saatu ja tehdään ratkaisu. Ja sillä pohjalla niin olisin valmis hyväksymään. Se on koko. Kiitos Timo. Muita kommentteja? Ei ole, joten päätösehdotus hyväksyttiin. Asia numero 6, valokuituverkon rakentamisen sitoutuminen, ja tässä olen pyytänyt meidän VT-kunnanjohtajaa avaamaan valtuutetuille tämä asia, joten Harri, ole hyvä. Joo, kiitoksia. Joo, tässä on aloittaa. Tässä on kaksi erillistä asiaa oikeastaan päätettävänä. Ja se ensimmäinen asia on se, mikä Tuomo Puhakainen myöskin valtuustolle silloin iltakoulussa esitti. Lähtökohta, eli ajatuksena on tässä ollut se, että meille perustetaan tänne Imatran seutukunnalle oma yhtiö, joka huolehtii sitten tämän verkon rakentamisesta. Etelä-Karjalan kyläthän on noin 100% rahoituksella
laatii tälle alueelle verkkosuunnitelmat, joiden pohjalta sitten voidaan hakea sitä rahoitusta. Ajatuksena on se, että tämä hanke, tätä toteutetaan hankkeena tällä hetkellä rahoituslähteenä, toimivana rahoituslähteenä on EU-maaseuturahoitus, jota Kaakkois-Suomen elinvoimakeskus hallinnoi tällä osalla. Ja se tarkoittaa sitä, että yhtiön perustaminen, ajatuksena on se, että se yhtiö sitten ottaa sen kokonaisvastuun siitä toiminnasta ja siihen liittyvistä asioista. Mutta näin nyt. Olen tämän näkyville. Näkyy. Joo, eli tämä malli periaatteessa, miten on, että yhtiö huolehtisi kuntien tuella tässä valokuituverkon rakentamisesta. Se ihan johtuu siitä, että tämän tyyppinen hanke ja hankeyhtiö ei käytännössä voi hankkia käytännössä ulkopuolelta rahoitusta sen hankkeen toteuttamiseen. Eli hankehan vaatii toteuttamista rakentamisaikanaan, pitää pystyä maksamaan ne rakentamiskustannusten laskut että voidaan hakea siihen ne avustukset. Ja sen lisäksi sitten siellä on myöskin sellaisia, jotka ei ole avustuskelpoisia maksuja. Ja sitten se, että liittymismaksujen kerääminen, se, että ne liittymismaksut kerättäisiin yhdellä kertaa sen hankkeen valmistuessa, niin se pudottaa kyllä selvästikin pois myöskin niitä kiinnostuneita liittyjiä. Ja tässä on esityksenä se, että tälle liittymien lunastukselle myöskin rahoitettaisiin sitten 10 vuoden aika, jolloin se periaatteessa saataisiin sitten toteutettua. Eli oikeastaan tuossa nyt on, mulla on tiedä tuossa. Nyt on tiedä, ei. No näkyy se. Ja tuo harvautus. Roi lähellä tuossa toi. Eli se, että mikä tämä rahoitusidea on, eli pointti on siinä, että tämä lähtökohtaisesti tämä kokonaismalli, kun se yhtiö perustetaan, niin kuntien, tämä on periaatteessa kunnille riskitön lukuun ottamatta sitä noin 25 000 osakepääomaa, jolla yhtiö saa käyttöpääomaa, ja sitten tämän kuukausiryssä maksettavan liittymismaksun rahoittamista. Eli kun tässä on malli, miten tämä on suunniteltu kulkevaksi, niin tässä on tämmöinen verkoston rakentamis, että tuolta on tullut sieltä Etelä-Karjalan kylien suunnittelun kautta on tullut periaatteessa jollekin verkkoalueelle suunnitelma, jonka kustannusarvio on siinä vaiheessa todettu olevan noin 10 050 000 euroa. Ja se tarkoittaa sitä, että siihen lähdetään hankerahoitusta hakemaan ennen sen toteuttamista. Ja käytännössä tarkoittaa sitä, että siitä yleensä kaikissa hankkeissa on pieni osa avustuksen hyväksymättömiä osia. Esimerkiksi EU tässä rahoitusmallissa on se, että viimeinen 100 metriä ja sen kytkeminen, viimeinen 100 metriä kaapelia ja sen kytkeminen siellä kiinteistöllä, ne ei ole avustuskelpoisia, vaan ne täytyy hoitaa periaatteessa sen rakennuttajan rahoituksella. Tai pitää vastata siitä asiasta. Ja tässä on arvioitu, että se määrä olisi noin, jos olisi noin 50 000, sitten kaiken kaikkiaan niiden viimeisten 100 metrien veto ja sen kytkeminen, niin se 50 000 ei ole sitä avustuskelpoista, jolloin sitä avustushakemus, joka lähtee sitten tuonne elinvoimakeskukseen, sen kokonaishankkeen arvona, hyväksyttävän kokonaishankkeen arvona on 1 000 000 euroa. Ja ajatuksena on se, että sitten siihen saadaan se 65% rahoitus ja 35% jää omarahoitusosuudeksi. Ja ajatuksena on se, että
että periaatteessa tämän hankkeen näkökulmasta tämä 350 000 omarahoitusosuus kerätään periaatteessa kokonaan niillä liittymismaksuilla. Eli liittyjät maksaa tämän hankkeen omarahoitusosuuden. Ja tuossa on sen takia huomautuksia, eli se tarkoittaa sitä, että liittyjien määrästä niin hankehan voi pienentyä, jos noita liittyjä ei tule tarpeeksi, ja sitten sen kokoisen hankkeeseen liittymismaksut eivät kata periaatteessa omarahoitusosuutta. Eli se pienentää sitä hanketta sitten niin paljon, että se kokonaiskustannus 35% kattautuu noilla liittymismaksuilla. Ja sitten tämä kunnan rahoitustarve, miten tähän liittyy tähän. Niin tässä rakentamisvaiheessa, koska ne tulee aina niin kuin toteutuneiden kustannusten mukaan voidaan myöntää ne hankeavustukset, niin käytännössä rakentamisaikana se vaatii lyhytaikaista rahoitusta kunnalta, joka tässä on nyt arvioitu, että ehkä tuossa 650 000 euron avustusmäärässä niin vähintään 500 000 tarvittaisiin sitä kunnan lyhytaikaista rahoitusta joko lainana tai takauksina sille hankkeelle. Ja sitten tälle omarahoitusosuuden kattavalle, kun tulee näitä niin 10 vuoden osamaksuliittymiä, niin niihin pitää sitten myöskin varautua sen 10 vuoden rahoitukseen. Ja se on sitten velkakirjalla periaatteessa rahoitetaan, että jokaisen liittyjän kanssa tehdään erillinen velkakirja siitä, että se maksaa sen 10 vuoden aikana kuukauserissä ja korkoineen sitten takaisin 10 vuoden aikana. Eli se on ihan ulosottokelpoinen velka, mikä siitä sitten syntyy. Ja sitten täällä viimeisellä, kun nämä avustuksen hyväksymättömät kustannukset, niin se on ajateltu, että se menisi rakentajan vastuulle, eli sen sitten perustettavan yhtiön vastuulle noin pääosin jatkossa. Ja se rahoittaisi sitten, se keräisi siihen liittyvät kustannukset sitten käytännössä näiden kuukausimaksujen, se on osa sitä kuukausimaksua kerätään myöskin sitten nämä syntyneet hyväksymättömät kustannukset. Eli ne on sitä liittyvän käyttömaksu. Ja sitten kun siellä puhutaan näistä swap-sijoituksista, niin niiden ajatus, että swap-sijoituksen ajatuksena on, että periaatteessa sillä swap-sijoituksella me turvataan tämä yhtiön maksuvalmius jo, kun he keräävät 10 vuoden aikana takaisin ne niin osamaksua otetut, ne saa ne osamaksua olevat rahat siitä itselleen. Eli tämä on niin kuin lähtökohtaisesti tämä on niin, että kunnan lopulliseksi sijoitukseksi jää se 25 000 tai se osakepääoma. Swap-sijoitus on sitten, jos yhtiö periaatteessa tulevina vuosina jossain vaiheessa on maksukykyinen, niin swap-sijoituksia voidaan myöskin palauttaa sieltä yhtiöstä. Niille swap-sijoituksille voidaan myöskin asettaa periaatteessa jossain vaiheessa myöskin vaikka tuottovaatimuksia. Osakepääomalle ei ole tarkoitus mitään tuottovaatimuksia asettaa, vaan sieltä tulee pääomat korkeintaan muuta. Eli tämä on se malli, mikä on se ensimmäisen päätöksen osalta, että lähdetäänkö sitoutumaan tämän tyyppisen toimintamalliin, jossa tarkoitus on rakentaa periaatteessa koko tälle alueelle niin kattava verkko, kun vaan periaatteessa liittymismaksujen sitoutuja löytyy, niin sen mukaisesti niin laaja verkko rakennetaan koko tälle alueelle. Ongelmana on vähän se, että ihan lopullista yhtiön perustamisasiakirjoja ei ole ihan lopullisesti saatu tehtyä, koska varsinkin Ruokolahden ja Imatran kanssa niin niiden periaatteiden neuvottelu ei ole ihan päästy loppuun, mutta luultavasti tässä tullaan semmoinen malli on esitetty, että tämän hankkeen niin kuin suunnitellun mittakaavan suhteessa periaatteessa kunnat sitten myöskin sijoittaa rahaa tähän yhtiöön. Eli se olisi niin sitä kautta, että se tarkoittaa sitä, että kun Imatralla on erittäin paljon vähemmän niitä liittymiä, niin heidän osuus sitten tulee jäämään myöskin pienemmäksi. Eli Ruokolahden ja
Parikkalan osuus tulee olemaan vähän yli 30% ja Rauterven noin 25% loppu jäisi tuonne Imatran rahoitettavaksi. Ajatuksena on se, että jokainen kunta rahoittaa periaatteessa, tekee nämä rahoitus, eli hoitaa nämä rahoitusvelvoitteet niiden liittymien tai sen osalta, mikä tulee kunnan alueelle. Meillä on muutamia verkkoja on niin kuin teknisistä syistä niin tulee olemaan kuntarajat ylittäviäkin hankkeita, ja ne täytyy sitten sen hankkeen alkaessa sitten periaatteessa sovitaan se kuntakohtaisesti se, että miten se rahoitus sitten jaetaan niiden hankkeiden suhteessa. No joo, sitten tämä toinen osuus tästä päätöksestä, joka liittyy nyt tämmöiseen kiiveeseen. Eli meille tuli vähän kiire tässä asiassa sen takia, että Parikkalan Valo aloitti tuolla Orjonmyllyn suunnalla tekemään noita kaapelitöitä. Tai ne on nyt alkaneet jo ne taisi keskiviikkona alkaa ne työt. Eli tuli vähän kiire tämän suhteen, että koska sillä saadaan kuitenkin tälle verkoston rakentamiselle saadaan periaatteessa niin kuin siltä osin, kun rakennetaan niitä yhteisojia, niin saadaan vähintään 30% kustannushyöty. Ja sitä kautta se on järkevää toteuttaa. Ja aikaisemmin kun asetus on käsitellyt tätä asiaa, niin hyväksyi tämän kiireellisimmän vaiheen, eli Särkisalmi Oromylly rakentamiseen sitoutumisen. Ja siltä osin olen nyt sitten kunnanjohtajana tehnyt ratkaisut, että me rakennetaan sitä. Mutta tämä työ jatkuu ja vastaavasti se hyötyä sitten saadaan koko sillä hankealueella, jos hyödynnetään kaikki ne Parikkalan Valon ojat, kaapeliojat, niin se on selvästi suurempi osuus tulee siitä hankkeesta, mutta se hyöty saadaan, että jos me ollaan valmiita rahoittamaan sitä, ja se on myöskin tällä hetkellä edellytyksenä sillä, että jos me ei olla valmiita rahoittamaan sitä laajempaa kaivuuta, niin käytännössä meidän on myöskin saman tien vedettävä pois tuo hankehakemus, koska se kustannusarvio enää ei pidä paikkaa. Ja sen kustannukset tulee nousemaan. Kustannusarvio tulee hankkeelle, minkä hankehakemus on jätetty, niin se perustuu näille alemmille rakentamiskustannuksille. Tässä on se riski, että siitä huolimatta, että meillä periaatteessa on suunnitelmat ihan kunnossa, jos me ei saada riittävästi liittyjiä nyt tässä muutaman viikon aikana ilmoittautumaan, niin voi olla hyvinkin, että elinvoimakeskus ei myönnä meille sitä hanketta. Eli he seuraa sitä tilannetta. Me laskeskelin, että se heidän vaatimus tarkoittaa, että meidän pitäisi saada aika lähelle 100 ennakkositoutumista siihen, jotka me voimme ilmoittaa tuonne koko tuolta alueelta, jotka me voidaan ilmoittaa elinvoimakeskukselle. Eli he tarvitsevat kiinteistön osoitteen ja periaatteessa ja nimet sitten, ketkä on sitoutunut. Ja meillä pitää olla näyttää toteen, että ketkä meillä on ennakkoilmoituksessa sitten siitä antanut. Tästä on pari yleisötilaisuutta pidetty. Ja nyt meillä on ollaan nyt suunnittelemassa tällä hetkellä viimeistä tiedotuskampanjaa, jolla me kerättäisiin sitten erinäköisin keinoin näitä sitoumuksia tässä kesäkuun alkupuolella. Varmaan kesäkuun ensimmäisen viikon ajan vielä pystytään hakemaan, ja sen jälkeen se tieto, mikä me silloin pystytään toimittaa sinne elinvoimakeskuksen toimii heidän päätöksenteon pohjana. No jos, siis tästä tulee se, että jos me ei saada riittävästi niitä sitoutuneita, niin meidän riski on se, että nämä piilotetut valokuitukaapelit sinne Parikkalan Valon kaapeliojaan, niin jää meidän riskiksi. Ne ei ole sitten enää hankerahoituskelpoisia. Ja se on se meidän riski, mikä tähän liittyy. Eli tämä on tämmöinen, mitä mä sanoisin, vähän kinkkinen ongelma. Eli jotta me saataisiin periaatteessa hyöty, niin meidän kannattaisi se tehdä,
Mutta jos se jää meidän rahoitukseen, niin periaatteessa se kunnan riski nousee siitä asiasta. Eli tämä on tämmöinen niin kiikkulauta, että toisella puolella on selkeä hyöty ja toisella puolella on kunnan riskin kasvaminen. Eteenpäin tässä sitten mennään. Ja sen voi sanoa, että jos päädytään siihen, että jos lisäriskiä ei haluta ottaa, niin hoidetaan sitten vaan tämä, mikä nyt sitten on jo, mikä on jo sitten aloitettu, niin tarkoittaa kyllä käytännössä tosiaan sitä, että sitten myöskin tämä hankehakemus on vedettävä pois. No niin, kiitos Harrille erittäin laajasta pykälän avaamisesta ja päätösehdotushan kuuluu. Kunnanhallitus esittää kunnanvaltuustolle, että Parikkalan kunta osallistuu yhteisen valokuituverkkoyhtiön Rajakuitu Oyn perustamiseen Imatran kaupungin sekä Rautjärven ja Ruokolahden kuntien kanssa. Kohta 1. Sijoittaa yhtiön osakepääomaan 25 000 euroa. Kohta 2. Sitoutuu tekemään yhtiön 390 000 euron swap-sijoituksen. Kohta 3. Sitoutuu rakentamisaikaiseen lyhytaikaiseen lainan 1 900 000 euron takaukseen. Kohta 4. Sitoutuu lunastuksen aikaiseen pitkäaikaisen lainan enintään 370 000 euroa takaukseen. Kohta 5. Valtuuttaa kunnanhallituksen hyväksymään yhtiön perustamisasiakirjat sekä valokuituverkkoyhtiön osakassopimuksen. Kunnanvaltuusto hyväksyy Oronmyllyn verkostoalueen rakentamisesta VT-kunnanjohtajan jättämän hankehakemuksen Kaakkois-Suomen elinvoimakeskukselle. Parikkalan kunta rakentaa ennen hankkeen hyväksymistä hankkeen toimenpiteenä koko Oronmyllyn verkostoalueelle runkoyhteydet Parikkala Valo Oyn kanssa. Yhteisiin kaapelikaivantoihin enintään 300 000 euron kustannuksella. Jos hankeavustusta ei saada, rakenteet jäävät kunnan omistukseen. Valokuituverkon käytöstä ja vuokrauksesta päätetään erikseen niin, että kunta saa investoinnistaan täyden korvauksen tai sijoitetun pääoman tuoton. Muita hankkeen toimenpiteitä ei saa aloittaa ennen hankehakemuksen hyväksymistä ilman erillistä päätöstä. Kunnanvaltuusto hyväksyy VT-kunnanjohtajan päätöksen Särkisalmi-Oronmylly runkoyhteyden rakentamisen aloittamisesta. Kunnanvaltuusto myöntää muutoksena vuoden 2026 talousarvion investointiosan määrärahoina sijoitukset perustettavaan valokuituverkkoyhtiön 122 500 euroa ja valokuitukaapelilinjan rakentamisen 300 000 euroa. Avataan keskustelu. Valtuutettu Maija Valkeapää, ole hyvä. Kiitos. Haluaisin kysyä, että minkä takia tässä tuli niin kuin tällä tavalla kiire, että tuliko se niin kuin jotenkin yllätyksenä, että se valoyhtiö nyt niitä kaivaa vai onko käydään jotenkin aikaisemmin hoitamatta tämä homma vai miksi tämä niin kuin näin? Ja sitten toinen kysymys, minkä verran niitä liittymiä sitoutujia on nyt tällä hetkellä, jos oli, että 100 olisi tavoite, niin paljon tällä hetkellä on niitä sitoutunut? Puheenjohtaja, minulla on sellainen kuva, että tällä hetkellä sitoutujia on 20 ja 30 välillä. Minulla ei ihan tarkkaan ollut tällä hetkellä. Minkä takia tämä on viivästynyt, niin sitä ei ihan tarkalleen ottaen en tiedä. Tiedän, että tästä on syksyllä käyty keskustelut ja tuon kunnanjohtajan kanssa tätä asiaa. Häneltä kysyin, että miksi tästä tuli näin kiire, niin hän sanoi, että tässä on ollut ongelmana nyt se, että Imatra ja Ruokolahden kanssa ei ole päästy siinä vaiheessa neuvottelemaan tämän hankkeen aloittamista. Eli tämä ei sillä tavalla tullut yllätyksenä, koska tässä on tämä suunnitelmahan tässä on ollut se, että silloin ei myöskään ollut tarkkaa tietoa, että milloin oli tiedossa, että Parikkalan Valo on tekemässä näitä kaapelikaivantoja, mutta ei ollut siinä vaiheessa myöskään ihan tarkalleen ottaen tiedossa, että
milloin tämä työ alkaa. No se sitten, tämä tuli sitten, tämä ymmärräkseni helmikuun paikkeilla, tämä sitten selvittää Parikkalan valo on nyt aloittamassa sitten, kun sulamaa tulee, niin periaatteessa tällä alueella nimenomaan ne kaapelityöt. Ja silloin tätä hanketta niin kuin periaatteessa, kun sitä on suunniteltu tuolla Etelä-Karjalan kylät, niin siellä sitten nopeasti todettiin, että sillä saataisiin selkeä etu periaatteessa tämän alueen toteuttamiselle ja nopeasti tehtiin sitten aloitettiin sen suunnittelu. Ja sitä, oli se helmikuun loppua vai maaliskuun alkua, siitä oli kuntien yhteinen palaveri tuolla Rauteisella. Ja silloin tämä esiteltiin ja oli tarkoitus, että siinä vaiheessa siitä pääsi nopeasti eteenpäin. Mutta edelleenkin niin Imatra ja Ruokolahti ei ollut niin valmiita ratkaisemaan sitä asiaa. Ja se, miksi tästä tuli sitten niin kiire, miksi tämä otettiin, niin on se, että tällä hetkellä nykyisen ohjelmakauden aikana niin periaatteessa EU-maaseuturahaston rahaa on jaettavissa enää 3 jaossa meidän tietojen mukaan, eli tänä syksynä ja tänä keväänä, ensi syksynä ja ensi keväänä. Ja periaatteessa sitä rahaa on siellä olemassa ja meillä pitäisi olla niin valmiita suunnitelmia sitä toteuttaa, jotta me voidaan sitä rahoitusta hakemaan. Ja meillä ei ole mitään tietoa sitten siitä, että mikä sitten seuraavalla rahoituskaudella on tilanne. Lupaushan on siitä, että Suomen hallitus edistää edelleenkin näitä hankkeita, mutta se on nyt toistaiseksi niin kuin lupauksen asteella. Ja ajatus oli se, että nyt mitä enemmän me pystytään tämän kauden aikana käynnistämään näitä hankkeita, niin sitä enemmän me saadaan tämä niin lähtee eteenpäin paljon paremmin, kun me saataisiin esimerkiksi 5 tai 6 hanketta tällä alueella toteutettua ennen näillä nykyisillä rahoitusmalleilla. Se oli niin kuin se. Ja sitten nämä suunnittelijat, jotka tätä verkkosuunnittelua tekee, niin he olivat sitä mieltä, että nyt kannattaa ehdottomasti hyödyntää tämä Parikkalan valon työ, ja he tekivät tarkat verkostosuunnitelmat sitten, jotka on, niin täyttää sitten noin hankehakemuksen velvoitteet ja siihen liittyvät kustannusarviot muut 2 viikossa. Eli käytännössä tämä on mennyt niin nopeasti, eli kun kunnanhallitus on ensimmäisen kerran käsitellyt tätä asiaa, niin meillä ei ollut tätä tietoa. Ja se tuli sitten siinä niiden 2 kunnanhallituksen välissä tuli sitten tämä uusi malli tähän asiaan. Kiitos. Valtuutettu Pekka Anttonen. Puheenjohtaja, onko minkälaista näppituntumaa, että pystyykö näin nopealla aikataululla saamaan Satakuntaliittyjä? Nyt jos on 20, niin siinä on aika monen ero. Joo, meillä on nyt periaatteessa tällä viikolla, me yritetään useampia reittejä kautta sitten löytää näitä ja saada tietoa tästä menemään. Me toivotaan, että alueen tiehoitokunnat olisi valmiita omille osakkailleen välittämään tätä tietoa. Ja myöskin nyt on periaatteessa sovittu siitä, että kunta hoidetaan kunnan puolesta tämmöinen joka postilaatikkoon toimiva jakelu tuolla alueella. Todennäköisesti, jos tästä on myönteinen päätös, niin tämän viikon aikana menee jokaisen postilaatikkoon tavallaan tästä tiedote ja sitä aikataulusta niin kuin tietoa, että missä mennään. Kiitos Harri. Muita kysymyksiä? En näe pyydettyjä puheen. Valtuutettu Markku Uimonen, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tuli kysyttävä on enemmänkin tämmöinen toteamus siitä, että jos tästä alueen valokuituhankkeesta päätetään myönteisesti, niin se on koko kunnan valokuituverkon alku, niin että se on varmasti painamassa jatkoverkon rakentamiseen. Ja se on koko kunnan alueen erittäin tärkeä asia. Kiitos. Ja voidaanko todeta, että tällä hetkellä taitaa pallo sitten olla alueen asukkailla, että sinne tulee riittävästi liittyjiä, mutta en näe muita puheenvuoropyyntöjä, joten päätösehdotus hyväksyttiin.
Asia numero 7, Parikkalan kunnan konserniohjeen päivittäminen ja päätösehdotus kuuluu: kunnanhallitus esittää kunnanvaltuustolle hyväksyttäväksi päivitetyn Parikkalan kunnan konserniohjeen ja avataan keskustelu. Ei pyydettyjä puheenvuoroja, joten päätösehdotus hyväksyttiin. Asia numero 8, yhteenveto vuosien 2024 ja 2025 valtuustoaloitteista. Ja päätösehdotus kuuluu: kunnanhallitus ehdottaa kunnanvaltuustolle, että valtuusto merkitsee vuosina 2024 ja 2025 jätettyjen aloitteiden johdosta tehdyt toimenpiteet tiedoksi sekä toteaa vuonna 2024 jätetyistä aloitteista numerot 3, 5, 6 ja 7 loppuun käsitellyiksi. Avataan keskustelu. Valtuutettu Juho Anttonen. Kiitos puheenjohtaja. Valtuustoaloitteet on sellainen niin kuin meidän luottamushenkilöiden kanava, millä me halutaan niin kuin tuoda sitä vaikuttamista tänne valmisteluun. Ja nyt siellä on sellainen kohta kuin numero 3, eli tuo yksityisteiden avustusten järkeistäminen, niin siellä on tiedoksi saatettu ainoastaan, eli siellä ei ole mitään niin kuin tehty konkreettista toimenpidettä tälle. Niin sen takia minä esittäisin, että se palautettaisiin takaisin valmisteluun ja se käsiteltäisiin niin kuin lautakunnissa kuin kuuluu. Pelkkä tiedoksi ja keskustelu ei minusta riitä meille valtuutetuille siitä aloitteesta. Kiitos Juho. Valtuutettu Pekka Paakkinen, ole hyvä. Joo, kannatan tehdä Johannes tekemää ehdotusta. Kiitos. Valtuutettu Timo Kari. Joo, pidän kaksi tärkeää. Nimenomaan pitää toimia. Kiitos. Valtuutettu Heikki Siitonen. Joo, minä olin silloin rakennuslautakunnan puheenjohtajana ja silloin oli tämä ja minä katsoin silloin, että kunnan taloudellista etua siinä, että se tuntui se järjestelmä silloin, että 150 000 saatiin yksityisavustuksia, niin se tuntui ihan minusta hyvältä summalta ja nyt en silloin nähnyt tarpeelliseksi, että niitä käydään renkkailemaan ja pitämään niistä kokouksia ja muuta. Niin sitten nyt tämä uusi valtuusto päättikin leikata heti avustukset puoleen, mikä näkyy tiekunnille jo jatkossa. Itse olisin kyllä keksinyt muuta kulukohteita leikattavaksi, että täällä ne vaan kohdin. Kiitos. Kysymys: onko valtuusto yksimielinen, että valtuustoaloite numero 3 palautetaan uudelleen valmisteluun? En näe puheenvuoropyyntöjä, joten valtuustoaloite 3 vuodelta 2024 palautetaan uudelleen valmisteluun ja päätös hyväksyttiin. Asia numero 9. Kunnanvaltuuston muut mahdolliset esille tulevat asiat. Onko muita asioita? Onko aloitteita? Valtuutettu Maija Valkeapää. Tiedotusasia vaan. Joo, ole hyvä. Eli torstaina 7.5. olin Eurooppa-päivän vastaanotolla Helsingissä, kun olen tämä EU-paikallispäättäjä. Nimettynä Parikkalan kunnasta ja Etelä-Karjalan ainoa paikallispäättäjä. Siellä juhlapuhujana oli Euroopan komission varapuheenjohtaja Henna Virkkunen. Ja tapasin siellä tämän Suomen komission uuden päällikön, Euroopan komission Suomen edustuston uuden päällikön Elina Laurisen ja kutsuin hänet ja hänen johdon Parikkalaan käymään. Katsotaan, toteutuuko vierailu jossain vaiheessa. Sitten
sitten 12.5. tiistaina, siis viikko sitten, olin poliisin neuvottelukunnan kokouksessa. Siellä oli myös vaihtunut päällikkö, eli uusi apulaispoliisipäällikkö Pekka Koistinen. Pääsin hänen kanssa keskustelemaan myös, ja siellä oli ajankohtaisia asioita, turvallisuuskatsaus Kaakkois-Suomen alueella. Puhuttiin muun muassa miehittämättömistä ilma-aluksista Kaakkois-Suomen alueella ja toimintaympäristön muutoksista, mitä poliisissa on tapahtunut, eli tämä huumausainerikollisuus ja nuorten pahoinvointi näkyy erittäin voimakkaasti tällä hetkellä. Ja Koistinen totesi, että hirveästi on tehtäviä, mitkä ei tavallaan niin kuin heille kuulu, tai että se ei poista sitä ongelmaa, että joku voi pahoin, vaan siinä pitäisi niin kuin saada ECVAkin toimimaan. Ja sitten kun näitä paikkoja ja hoitopolkuja on menetty alas, niin on niin kuin vähän ikävä tilanne, että he yrittää vaan sitä ongelmaa poistaa, ja se ei poistu, ellei ihmiset saa hoitoa ongelmiinsa. No joo, sitten oli puhetta näistä niin kuin seinät vs. liikkuvat partiot, eli heidän näkemys on se, että haluttaisiin enemmän liikkuvia partioita ja pois niistä seinistä ja yksittäisistä sijainneista sen puoleen, että on tehokkaampaa käyttää sitten liikkuvassa toiminnassa partioita ja keskittää siihen rahaa. Ja itse toin sitten voimakkaasti esille sen, että Parikkalassa on erittäin pidetty tämä lupapalvelupiste, eli toivoin sille jatkoa ja sanoin, että halutaan jatkossakin pitää se, että se on erittäin tärkeä meille. Ja hän sanoi, että hän olikin yllättynyt, miten suosittu se on ollut. Ja kutsuin myös tämän apulaispoliisipäällikön tiimeineen meille tänne Parikkalan vierailulle. Ja onkin siitä ollut valtuustopuheenjohtajan kanssa puhetta, että jos pääsisi pitämään samantyyppistä katsausta ajankohtaisista asioista. Tällaisia kuulumisia sieltä viime tiistaina. Kiitos Maija. Onko muita? Ei ole, joten päätös hyväksyttiin Maijan tiedoksianto. Sitten asia numero 10 ja kunnanjohtajan viran täyttäminen. Ja tässä nyt meillä pitäisi olla, onko meillä Teamsissa meidän konsultti Juha Laurila, joka avaa vähän tätä. En päästä. Täytyy just viestittää. Okei. No tässä välissä, jos valitsijatyöryhmän puheenjohtaja Juho Anttonen haluaa. Jouni, anteeksi. Kyllä, kiitos Jouni. Siirtyy yleisöön tähän pykäläkäsittelyyn. On tulossa pienen hetken päästä, mutta jos haluat valitsijatyöryhmän puheenjohtajana kertoa jotain, niin kerro ennen kuin Juha on tuolla. Joo, kiitoksia puheenjohtaja. Eli haastattelutyöryhmä kokoontui kun saatiin tämä hakuilmoitus sitten tehneen ja valtuusto laittoi auki. Ja lähinnä ehkä haluan kiittää ensinnäkin kaikkia hakijoita, Parikkalan kuntaa. Noin 40 hakijaa haki tätä pestiä, mikä on aina hyvä asia, että kunta kiinnostaa. Ja sitten olisin halunnut kiittää tietenkin meidän konsulttia Juha Laurilaa, mikä on ollut avustamassa tässä prosessissa meitä. Ja sitten erityiskiitos tietenkin haastattelutyöryhmälle. Meillä oli erittäin hyvää keskustelua ja saatiin siinä suhteessa niin kuin hallitukselle yhtenäinen päätösesitys sieltä. Ei minulla oikeastaan tän enempää. Kiitoksia. Kiitos Juho. Ja ilmeisesti Juha Laurila on siellä Teamsin päässä. Tervetuloa Juha valtuuston kokoukseen. Ja oikeastaan tässä valitsijatyöryhmän puheenjohtaja piti oman katsauksen ja tässä vaiheessa annan puheenvuoron sinulle, jos kerrot vähän tästä prosessista, miten tämä on lähtenyt ja edennyt. Ole hyvä, Juha. Hyvä, kiitos puheenjohtaja. Eli prosessi edennyt sillä tavalla
sillä tavalla, että ensinnäkin me ollaan oltu teidän kumppanina, Parikkalan kunnan kumppanina läpi tämän hakuprosessin, eli ollaan autettu teitä suorahaussa ja haastatteluissa oltiin mukana ja hoidettiin soveltuvuusarvioinnit. Prosessi eteni sillä tavalla, että ensimmäisellä hakukierroksella, haku käynnistyi 4.3., niin ensimmäisellä hakukierroksella mukaan tuli 23 hakijaa, ja rekrytointityöryhmä päätti 33. kokouksessa, että hakuaikaa jatketaan. Se toinen hakuaika päättyi sitten 19.4. Toisella kierroksella tuli 19 hakijaa lisää, mutta nämä kolme hakijaa peru hakemuksensa niistä, jotka tuli ekakierroksella mukaan, niin ne peru hakemuksen toisen kierroksen ollessa käynnissä. Ja lisäksi näistä 19, jotka tuli toisen hakukierroksen aikana mukaan, niin niistä myös 2 on perunut sitten hakemuksen tämän hakuajan päättymisen jälkeen. 1 henkilö on antanut lisäksi suostumuksen ja rekrytointityöryhmä päätti, että 27.4. haastatellaan 5 hakijaa ja 1 suostumuksen antanut henkilö, ja lisäksi tavattiin henkilö, joka harkitsi suostumuksen antamista, mutta tämä ei johtanut sitten jatkotoimiin hänen kanssaan. Ja soveltuvuusarviointeihin lähti 3 henkilöä. Soveltuvuusarvioinnit raportointiin rekrytointityöryhmälle 11.5. ja valtuustolle 15.5. Eli tässä tiiviisti niin kuin prosessin pääkohdat, eteneminen kuvattuna. Kiitos Juha, ja voin jäädä varmaan kuulolle sinne Teamsin päähän. Selvä. Päätösehdotus kuuluu. Kunnanhallitus ehdottaa kunnanvaltuustolle haastatteluryhmän yksimielisen ehdotuksen mukaisesti, että valtuusto valitsee Parikkalan kunnanjohtajan virkaan oikeustieteiden maisterin Juho Jukkolan. Avataan keskustelu. Valtuutettu Juho Anttonen. Kiitoksia puheenjohtaja. Sen verran päätösesitykseen tekisin lisäesityksen, joka kuuluu näin, että virassa noudatetaan 6 kuukauden koeaikaa. Virkaan valitun on hyväksyttävä lääkärin todistus terveydentilastaan ennen virkavaalin vahvistamista. Valinta on ehdollinen siihen saakka. Valitun kanssa tehdään johtajasopimus. Kunnanhallitus päättää valituksi tulleen palkkauksesta ja muista palvelusuhteen ehdoista. Kiitos Juho. Valtuutettu Sakari Paakkinen. Kannatan Juhon tekemään lisäysesitystä. Se on aika tärkeä lisäys tähän päätökseen. Kiitos Sakari. Valtuutettu Markku Uivonen. Kiitos puheenjohtaja. Näistä asioista kaikista kyllä keskusteltiin hallituksen kokouksessa, mutta ne on jäänyt sitten päätösehdotukseen kirjaan, mutta sitä ihan oikein taas. Kiitos Markku. Onko muita? Ei ole, joten kysyn, onko valtuusto yksimielinen, että Juhon esittämä lisäys lisätään päätösehdotukseen tai päätökseen ja kunnanvaltuusto valitsee Parikkalan kunnanjohtajaksi oikeustieteiden maisterin Juho Jukkolan? En näe pyydettyjä puheenvuoroja, joten Juho Jukkola on valittu Parikkalan kunnanjohtajaksi.
Sen verran vielä tässä, että onko nyt valtuustoryhmillä puhetta valmisteltu tähän vai jos ei ole, niin mielellään sen jälkeen tuore kunnanjohtaja voi tulla esittäytymään. Ilmeisesti ei ole, joten Juho, ole hyvä. Paljon kiitoksia myöskin omasta puolestani teille kaikille ja odotan suurella mielenkiinnolla hyvää yhteistyötä teidän hallituksen ja valtuuston listojen perusteella. Paljon hyviä asioita, monenlaisia asioita vireillä ja kuten siellä haastattelussakin sanoin, näen, että meillä on oikea yhteinen suunta, mihin haluamme kuntaa kehittää. Meillä on hyviä vaihtoehtoja, hyviä mahdollisuuksia haasteiden lisäksi, mutta hyvällä yhteistyöllä, suunnittelulla, kaikki mukana pitämällä me onnistumme haasteista huolimatta. Ja vielä kerran kiitoksia, odotan suurella mielenkiinnolla yhteistyötä teidän kaikkien kanssa. Kiitoksia. Kiitos. Kiitos valtuustolle. Asiat on käsitelty, joten kokous on päättynyt.